Uusi XDLST-huppareet tulossa myyntiin. XDLST.net. Johtaja on tulossa. Mitä mieltä sä oot tosta? Mitä? Oliks vaikea sulla pihaa? Kiitti kun päästit mut. Ihan hulluin noin. No, ne on ollut tossa joku tunnin vaan huutanut. Sampo on ollut niitä valmentajan koriksessa. Veiksi, mitä me tehdään? Jonnet on piirittänyt meidät. Messiä, kato kun paljon ne huutaa. Messiä ikkunalla. Vittu mikä posse tuolla. Mitä helvettiä? Mitä vittu helvettiä voi? Young Lean. Fat boy. Slimmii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 
Slim Mill, saaks mä kuva? Slim Mill. Ei mitään, että... Slim Mill on lihonu. King Kebab syöttänyt huolella, nyt kun on ilmasta kebabia täällä. No helvetin hyvät propelit, ne on toiminut hyvin vuodesta 43. Siis se yksi, mikä on tuolla etuosassa, ne kaksi sivuosa propellit, ne on lakannut toimimasta 88 vuoden jälkeen. Jos olisi täällä, me oltais pudot. Bro, me selvittiin propellikoneesta. Mitkä fiilikset? Ihan hyvät, turvas perille. Turvas perille. Thank you, Lord. Nyt mennään etsiin, mikä agentti meidän piti etsiä täällä? Oh, ups. Mennään tässä. Ah, let's go. Huhhuh, taas eksy vähän tieltä. Thanks, brother. Again. Paha äijä, kutsch. Tummu etessä uzi. Oo, Gucci gang. Onks tää se Migos osio? Iso offset. Oo, oh, offset on paikan päällä, bro. Ais. Mikä blingi, bro. Tiedätkö, jos Johanna Tukinen olisi täällä R-kansi sekoissa flippaa Swarovski. Joo, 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 Aitomäki kukas muu. Seuraavaksi vuorossa Day Nöyrämäyrä, The Food Challenge. Mä kuulin huhuja, että pian on tulossa jotain hullui Food Challengeja äijältä. Joo, ja Fatboy L. Mä oon haastaa Fatboy L syömään. Me pistetään tähän next levelille tää homma. Fatboy L, enkä shit. Ooo, iso juttu tulossa. Joo, shots fired. Uskoltaaks täältä ostaa sushi? Kattokaa tää mestan nimi, bro. Tää maksaa roiskeläpät 14€. Taas joutuu pahoittaa mielensä. Just näin. Kerro meille nöyrämäärä, mitä mieltä sä oot Latviasta tähän asti? No, söin tossa roiskeläpän suklaapatukan ja juoman. Meni 30€. Joo. Täys vitu pelätysmesta. En tuu tänne ikinä. Helvetin hyvää pornoa tekee, jos jotain hyvää koittaa hakea tästä. Mitä, hävettääks sua? Ei. Mikä on se tehdä jotain? Mä tein sen moni ihmisen katsomaan sille, kuka vitsi tähän.
Mäki kukas muu a.k.a. Timi Travels. Tervetuloa mukaan Mäkin matkoille. Propelikone. Jälleen kerran. Tässä on sitä tunnelmaa. Kuulostaa hyvältä. Propelitippu. Miks tää menee takaperin? Kävelen takaperin. Kävelen takaperin. Bro, kerro mistä me just tultiin. Kato mistä me selviydyttiin. Noista pilvistä, bro. Iisisti tällä vitun lentokoneella me selvittiin. Me selvittiin. Kela, me selvittiin noista pilvistosta. Kato. Jep. Mä sanoin, että me selvittiin tosta. Vittu hurrikaani, vittu Irma. Täällä Pascal kopterilla me selvittiin. Tulee Miamista. Me ei tultu pelleille tänne. Tultiin nussi checki. Mimme. Me viedään lokaaleet kaikki. Yo, it's a boy, Flimmil. You know, vedettiin hirveet fajarit täällä checkissä, niin pakko ottaa vähän muffinssiä, tiiätsä. Ees vähän lisää energiaa, bro. Mä menen ihan vittu kova vauhti, mut mä en niin fajareissa, mä kävelen vittu hitaan. Mut oikeesti mä kävelen, normaalistihan mä kävelen tässä takaperin. Kävelen takaperin, kävelen takaperin. Kävelen takaperin, panen takaperin. Ei oo vaikea arvaa, kenen onnenpäivä on, kun on KFC tossa. Kuka muu kuin meidän ainoa black guy, ei seurueessa. Ne ei oo koskaan nähnyt nekuja. Oh, äijä tuhoa ton mestan koht, bro. Ne koht saa tätä Shamlan Google. Ei vielä sulla haastaa. Kaikko ei äälän unelma kattu, täällä on KFC. Bro, mä Slim Meal, jengi luulee, että mä söin vähän, mut ne on väärässä, bro. Tää on yhtä iso kuin minä tää. Bro, kanaa. Anna mulle rahaa, pitää ostaa kanaa. Tiettekö te mun kana on tapettu näitten takia? Näitten takia. Liikaa. Tässä on ratikka 13. Ja sit toi seuraava ratikka on kans 13. Mikä tää homma on? Kukas muu? Meil menee hyvin. Kannan päästä se yli. Ja ne on paskaa kyllä ihan liian hyvin. Onneks mä oon muuttanut tänne rahaa, niin mä vienään miettiin noita naisasiat. Kun on hootterissa etupihalla. Ei muuta kuin kannut esiin. Nyt on jäätelö ja illalla on ihan muuta ohjelmaa. Tosi hyvä sää. Vittu hullu spotti. Kävelytie loppu tähän. Tässä on mun koti. Mun toinen koti. Tässä on mun takapiha. Ihan siisti kans, bro. Mä just yritän mitottaa, että minkälainen pudotus tossa on, että onks tästä oikeesti hyppää. Tässä on kyllä nyt sitä Assassin's Creed mennä. Näytä putous niille. Tiedätkö, nää putous niille. Narkosi ekas kaudessa, kun Pabloa jahdattiin, niin näytti aika lailla noit katoa. Hei, saadaanko me kaiutin valmiiksi? Tuolla vähän pieni katsomo. Meidän kyyti saapu. Ei, hei, hei, meni ohi, hei. Mitä on paska tuo? Äijä, tää käytä vaan meidän, Gertti just avas. Siis periaatteessa me voidaan puhua tässä käytännössä jotain. Kuinka vaan. Tervetuloa. Hei. What's up, bitches? Tää on niinku mun tietsä katakombi, tää on mun käyrävä. Mennään peremmälle tsekkaan, miltä mun käypillä näyttää tänään täällä Prahassa. Sä oot eksklusiivisen kierroksella. Kerron nopein sisäpihan, Mutsi on laittanut penkit valmiiksi, pöydät valmiiksi. Olkaa pikkuhiljaa kesällä lopulla, mut ei anneta se haittaa, koska meillä on helvetin hyvä meininki tässä Hooters naapurissa. Tuolla on huori kakkoskerroksessa. Leikkaa tuolla. Aille terkkuja. Moi! No menee hyvin. Mä oon paskaa, miksi jengi polttaa näin? Terveisiä. Mennä hetki. Hello. Do you want to send greetings to someone? No one, anyone. Okei, okay. Terveisiä mun mutsille. Mun mutsi on sylpeä musta. Mä en päässyt telkkariin embuskesouhuun, mut se ei haittaa. Me ollaan nyt Prahassa. Hei. Meil menee hyvin, koita päästä se yli. Ja ne on paskaa kyllä liian liian hyvin. Koita päästä se yli, ja ne toivo ei päättyri. Meil menee hyvin. Meil menee hyvin, koita päästä se yli. Ja ne on paskaa kyllä liian liian hyvin. Koita päästä se yli, ja ne toivo ei päättyri. Meil menee hyvin.
joo, mikä vitu hevonen. Meillä on oma kaara. Tää on nopeampi. Meillä menee hyvin, koeta päästä se ylit. Ja ne on taskaa kyllin ihan liian hyvin. Koeta päästä se ylit ja ne toivo ei päätty ripeen.